Tervehdykset kaikille! Tervetuloa takaisin King's Quest V:n läpipelailun pariin. Kolmanneen osaan ollaan nyt edetty. Viime kerralla ollaan onnistuttu hommaamaan hunajakenno sekä piirakka. Mikä piirakka se oli? The custard pie looks delicious. Elikäs, katsotaan vielä suunnattaista näin, mihinkä nämä reitit vie mulla. Itellä nyt muistissa ihan tarkkaan ole, missä oli mitäkin. Veikö tämä? Joo, tää vei tänne kylään takaa sinne. Meillä on siis piirakka, hunajakenno. Mä ei tuolla kylässä tehdä tällä hetkellä kummallakaan yhtään mitään, joten ei meillä sinne ole. Ei meillä sinne ole tällä hetkellä asiaa. Mutta minne mulla ylipäätänsä on asia? Mä tosiaan ainoastaan on nähnyt yhden ihmisen pelaavan tämän pelin lävitse. Mä itse koskaan tässä erityisen pitkälle muksuna päässyt. Silloin kun tätä tuli pelattua, niin se oli silloinkin se ACD-ROM versio, eli siinä ei ollut sitten näitä puheita ollenkaan. Graafisesti se oli suht samannäköinen. Ja King's Questeista, niin ykkösestä kolmoseen. Ne oli vähän alkeellisemman näköisiä sitten. Muista oliko se sitten nelonen. Nelosessa oli jotenkin upgradeattu versio, ja sitten tää vitoin on jo huomattavasti nätimmän näköinen. Kutonen suht samanlainen. En nyt ihan varmaan. Mä en oo siis mitään muuta King's Questia ikinä edes pelannut kuin tätä vitosta. Joten mä en ole ehkä se oikea henkilö tästä puhumaan. Taaskohan se Cedric ruppee mulle huhuilemaan mulle, jos mä yritän tonne aavikolle mennä. Elä nyt oikeesti jaksa kahta kertaa. Kin niin ärsyttävä kuin olla ja voi. Me ollaan siis tosiaan aavikolla. Mä tästä puhuin teille aikaisemmin. Eli täällä nestehukka on se todellinen vihollinen. Siksipä mä talletan tässä kohtaa yksi semmonen varmaan päälle reitti, mikä tässä on, niin mennään tätä kiviseinämää myöten. Ja täältä löytyy sitten joistakin ruuduista tuo jonkinlainen lähde, mistä saadaan vettä noukittua. Pari kaivoakin taitaa olla JNE, mutta mä en todellakaan osaa tätä ulkoa. Mä nyt valitsen tämän turvalliseksi reitiksi. Valitettavasti mä joudun tänne aavikolle lähteä sitten vähän enemmänkin harhailemaan jossakin kohta. Miks mä tosiaan saa tätä kävelyä yhtään nopeammaksi? The hot sun and choking sands are taking their toll on Graham. He must drink, and soon. Kuningas Graham Pirkka rupee janoisaksi käymään. Seuraavassa ruudussa taisi olla, ei, ehkä seuraava ruutu. Piti olevan lähde ja sitten jotain ihan muutakin. Tässä näin. Käy vähän äkkiä juomassa. Ennen kuin henki lähtee. Tosiaan yhtäkkiä kauhean janoa käy, mutta muuten ei tarvi se enempää välittää. Life-giving water. Nectar of the gods. Graham can now feel strength and renewal flowing through him. Nectar of the gods. Jumalten nektaaria. Sitten me From across the desert sands, Graham can hear the sound of approaching hoofbeats. Mennään tonne. Ei, hetkinen. Tätä on täällä väärä paikka myöskin. Mä mietin ne. Laitetaan säkkiä muisti. Toivottavasti tää ei oo tehdä varmuuden vuoksi uusi talletus. Piilopaikka. Minkä takia hän hyppäs tonne asti? Piilopaikka. Noniin. Elikkä meillä on nyt oma talletuksensa. Sen takia mä rupesin tuossa panikoimaan nimittäin, jos tähän jää juomaan ja ihmettelemään. Tuossa kuulitte tuon kertoja äänen hetki sitten. Katsotaan, tuleeko se kohta uudestaan. Juodaan vaikka kertaalleen ensin, niin ehkä se triggeroi sen. Life-giving water. Nectar of the gods. Nectar of the gods. Graham can now feel strength and renewal flowing through him. From across the desert sands, Graham can hear the sound of approaching hoofbeats. Kavioitten ääniä kuuluu kaukaisuudesta. Ja erittäin mahtipontista musiikkiakin. Ja tässä käy tällä tavalla, jos ei lähde alta pois.
En mä niihin luottanut. Ne vaan tuli ja veti kaula auki. Eli tän takia ei kannata tänne jäädä. Restore piilopaikka. Eli käydään vielä uudestaan juomassa. Se mitenkä me tästä kyseisestä pulmasta selvitään. Tapahtuu niinkin yllättävällä tavalla, että täytyy mennä vaan tuon kiveen taakse, mikä tuossa on. Sitten ne ei jostain kumman syystä huomaakaan enää. Eli tuolle. Sitten ootella. Ja jos me ollaan nyt tarpeeksi hyvin piilossa, niin niiden pitäisi kaiken järjen mukaan juosta meidän ohitte. Kyllä se ainakin kuuluu tommonen bling-ääni, joka on merkkinä siitä, että jotain tehtiin oikea. Skorea saatiin justi. Open sesame! Open sesame! Ei ollut ääninäyttelylle se enempää varaa palkkaa maksaa, niin sieltä otettiin ilmeisesti kirjanpidosta pari jätkää hoitamaan sivuäänet. Elikäs, tiedetään nyt, että täällä on näillä varkailla joku piilopaikka. Open sesam, eli sesam aukene on taikasanat siihen. Tuotas noin. Me ei kuitenkaan sitä auki saada, koska meillä ei mitään kummempaa taikavälineitä oikein ole. Niillä joku sauva siinä oli mukana, millä ne kolkutti ovea. Meillä ainoa taianomainen väline on tämä vanha Crispinin taikasauva, mutta se ei taida riittää. Vahva heilautus, mutta ei auttanut. Swish and flick, rannen liike. Ei toiminut tällä kertaa. Eli me ei... Koitetaas puhua. Open sesame! Ei riitä. Eli meidän pitäis se... Valtikka nyt, Skepter, taitaa valtikka olla se oikea nimitys sille. Tallennetaanpas taas, koska Sierra... Onko se nyt toi piilopaikka vielä? Tulee varmaan aika montakin talletusta tässä tehdyksi. Joo. Jumalta juoma. Mulla oli se taikasauva vieläkin kädessä. Tosiaan pitäisi niitten piilopaikka nyt, tai joku muu piilopaikka kuin tämä löytää, missä ne mahtaa olla. Ja tähän tulee varmasti muutama kuolema otettua. Mutta se on jossain täällä. Jokunen ruutu vasemmalle ja useampi ruutu alaspäin. Plus täällä sitten pitäisi vielä ymmärtääkseni olla jotain lähteitä, mitä meidän pitää hyödyntää. Tää on nyt ihan täysin hakuammunta. Mä vaan toivon, että mä löydän sen suht nopeeta. Vielä kun meidän graahan piirakka onnistuisi liikkumaan ruudulta toiselle. Oo, ei näy täällä mitään. Mennään se aina yksi vasemmalle ja yksi alas. Okei. Kuuma aurinko rupeaa tekemään tehtävänsä. Ei oo mitään siinä. Meillä ei montaa ruutua enää aika. Yksi alas ehkä. Vai yksi vasemmalle. Too late. Oh no. Graham collapses and dies of extreme thirst in the hot desert sun. If only he could have found an oasis. Dying for a drink, Graham? Ehehehe. Ei ollut yhtään hauska. Tätä uudesta. Mä en nyt ihan varma, että pitääkö mun tonne paikkaan vielä mennä, mutta mä en tähän muutakaan keksi, mitä tässä piti seuraavaksi tehdä, niin sitä mä yritän. Eli me mentiin... Ehkä yksi enemmän vasemmalle. No en tiedä, mentiinkö se enempää. Mennään yksi vasemmalle. Sitten lähdetään kulkemaan alaspäin. Koitetaan löytää lähde jostakin ja sen jälkeen lähdetään sitten menemään vasempaan. Tässä olisi ehkä fiksua ruveta paperille piirtämään layouttia tästä aavikosta, mutta en mä taida jaksaa sitä tehdä. Otetaan tarpeeksi monta kuolemaa, vaan eiköhän sekin ongelmat ratkaise. Eiks tätä sanoo oikeesti tää nopeammaksi, kun mä muistelin, että tää speedin sai tästä enemmänkin, mutta... No. Nyt se taisi ehkä vähän... En tiedä, meneekö se yhtään sen nopeampaa. Voi voi.
Tervetuloa King's Quest vitosen läpipelailun pariin, jossa me ollaan jatkuvasti eksyksissä, jossa pelaajana on henkilö, joka ei ikinä päässyt peliä edes lävitsekään. Mahtava konsepti. Too late. Graham collapses and dies of extreme thirst. Graham gives the one. Ai, mä voin vielä tehdäkin jotain. No. Dying for a drink, joo, ei elää, kiitos. Enää tätä samaa juttu. Uusi yritys. Mentäisikö nyt vaikka kaksi vasemmalle ja sitten niin paljon alaspäin kuin vaan mahdollista? Mun ehkä pitää nyt tosta lähteestä vielä juoda. No, katsotaan miten käy. Kaksi vasemmalle, sitten lähdetään alaspäin kulkee. Osa noista seinistä näyttää aina vähän eri värisiltä, ne jotka on, tai niin no, varmaan kaikki on piirretty ja muksuna kattonut, mutta tietää aina, että jos joku seinämä tai muu on menemässä rikki tai muuta tapahtumassa, niin se on aina eri värinen kuin muut. Mutta ei ole tuolla seinämällä mitään. Ah, nyt musiikki vaihtuu, mainiota. Ollaan lähde löydetty. En tiedä mitenkään on näin puhdasta vettä täällä keskellä aavikkoa, mutta se kelpaa. Täällä luulisi eläimiäkin oleva. Jumalten nektar he jälleen kerran. Hyvä. Tässä kohtaa voitaisiin ehkä tallettaakin tuohon Deokin ykkösen kohdalle. Täytyyhän se talletus olla oma nikin mukaan. En tiedä muuten, kuka täällä on pelaamassa. Edelleenkin hakuammunta jatkuu, tosin nyt mä en kyllä yhtään miettinyt se enempää, että mihinkä mä oon menossa, jotenka mennään aina yksi vasemmalle, yksi alas, niin katsotaan, löydetäänkö me täältä jotakin. Tää tulee kyllä tää koko jakso olemaan nyt sitten tätä aavikkoseikkailua pelkästään. Voi pojat. Taidan ladata sitten ihan kokonaan, no en ehtinyt enää. Ääni ainakin kuulostaa siltä, että taas henki lähti, jotenka ladata äkkiä uudestaan, ei tarvitse tota samaa juttua kuunnella enää uudestaan. Olisiko se ollut sitten tämän lähteen jälkeen enää pelkästään vasemmalle päin? Tää on kyllä tosi ilkeätä, tosiaan se taitaa olla tasan yksi ruutu, missä se niitten piilopaikka löytyy, että onnea vaan etsintä, mitään vinkkejä et saa. Ei sen pitänyt mun mielestä ihan hirveen montaa ruutua olla ton lähteen jälkeen, jotenka ehkä parempi mennä yksi alas ja kääntyä oikealle päin. Lähtikö henki jo? Ei vielä. Eli kun rupee musiikkia kuulumaan, niin sitten tietää. Restore. Ikokki hienoa. Mahtavaa viihdettä. Eiköhän se ihan kohta löydy. Yksi alas, sitten vasemmalle. Mennään vielä yksi vasemmalle, sitten yksi alas. Mietitään sitten, mitä sen jälkeen. Miten tää tuli vasemmalta puolelta? Nyt on, mäkin oon ihan eksynyt jo. Löysinkö mä? Löysin! Uskomatonta. Se simmat siihen. Tallinna taas tähän kohtaan taas. Ollaan jotain pientä saatu aikaiseksi. Pistetään piilopaikkaa nyt. Miks tääkin on piilopaikka kuitenkin? Vaan käydään ensin vähän varkaissa. Life-giving water. Nectar of the gods. Graham can now feel strength and renewal flowing through him. Jumalten nektaria taas. Onkohan täällä... Joo, kyllä mä tiedän, että sä taavikolla kauan ollut, mutta vois hörppimisen lopettaa jo. Ennen kuin me jäädään kiinni. Onko tällä VR:llä mitään luutattavaa? Phew! Holding his nose against the drunken bandit's pungent odor, Graham quickly searches him, but doesn't find anything of importance. Ei löydy mitään. Tuonne ei varmaan parane mennä. Tosin, kun me kerran ollaan videosarjaa tekemässä, niin pakkohan mun on kieltä halteen itteni tapattamassa tonne. Menihän se varmasti muisti. Save.
piilopaikka. Niin, katsotaan mitä tapahtuu. An intruder! Ui! Puukosta saman tien. Piilopaikka uusiksi. Ei mennä siis sinne telttaan, vaan mennä tänne. Täältä löytyy nukkuva veijari. Meidän sauva. Se täytyy käydä hakemassa suht kaukaa muuten tuo herra. Vielä kun osaat ottaa sitä kiinni. Taking care to be very quiet, Graham reaches out and takes the staff into his possession. Ja nyt meillä on samainen valtikka omassa hallussamme, millä ne kävi sen niitten todellisen piilopaikan avaamassa. Tuotas noin, eiköhän tässä ihan tarpeeksi ympäri juoksentelua ollut, jotenka rupeetaan lopettelemaan täältä erää. Katsotaan kauan, kun mulla menee vielä tossa takaisin pääsemisessäkin varmaan muutama yritys. Mutta otetaan siitä mieluummin ensi kerran lisää. Käydään katsomassa, että mitä niillä mahtaakaan olla siellä ison oven takana jemmassa. Olkoon se nyt siinä piilopaikkakohdassa vielä. Minä kiitän Kumarran. Jatkellaan huomisen puolella lisää King's Quest 5 parissa. Siihen asti näkemisiin.